Edelleenkin Laine, kuti jää piippuun, uusi yritys tulossa, Mäkinen tällä maalin, uran ensimmäinen SM-liigan osuma Atte Mäkiselle ja samassa on myös Tapparassa tällä kaudella. Tulee sinne Tuomiselle nimenomaan paikka ja pistää kiekon maaliin. Kuitenkin jatkettua omille Laine oikeasta laidasta harhauttaa ja tulee maalinteko sektoriin ja on siinä aivan lähellä tehdä maali ja siinä on Moisio ja sitten lopulta se menee sinne 2-5. Laineen hieno nousu, harhauttaa puolustuksen, pääsee maalintekosektoriin, jatkotilanteesta kiekko. Askel ei pystytä, Rännissä ottaa vahvasti sillanpäässä sitojana varmojen liigapelaajan ottein ja Suomen mestarin ottein. Huuttala ja nyt on hyvä, Vaivainen Laine vetää! Ja siellähän se on! Patrik Laine! 2-2! Lippuut aikuisille maksoivat 7 euroa, mutta paikan päällä on vain reilut 4000 katsojaa. Patrik Laine ampuu ja Peltola kiekko maaliin! Tappara 3-1 johtoon, kapteeni pitää hyvin viivan. Sitten Laine, nyt on Laineen paikka! Patrik Laine virittää. Aalo hirmuinen pommi. Ja Aalto pitää siltä haiskahtaa. Viimeiset sekunnit käynnissä. Näin tulee sitten Laine. Vieläkö Laine hakee sieltä ratkaisun ja viime, kun 2,6 sekuntia jää jäljelle, niin Patrik Laine hyvällä yksilösuorituksella hakee vielä itselleen maali. Ja sen jälkeen Arttu Ilomäki kiekkoon. Ilomäki heittää siihen keskelle ja siitä räpsähtää jälleen Patrik Laineen laukaus. Ja kyllä tämä junnu tulittaa tällä hetkellä. Kiekon alueelle sisään, Savinainen siirtää, Plastino, Mautti riittää vielä viereen. Sitten pitää jo laukauksen lähteä, jälleen Patrik Laineen ranne. Oho, 17 vuotta ikää, 4. maali jo SM-liigan. Viime viikon tulikuumin pelaaja pistää lukemat. Tapparalla aikaa, Laine ja nyt Laine tulee ja tyhjä maali ja vielä menee. Tappara kaventaa, tulee vähän ja se on Steven Dixon, joka vihdoin avaa maalitilinsä tällä kaudella. Laine meinasi jo veivata loppuun asti. Sitten saa kyllä raastaa isokokoisena hyökkääjänä erinomaisesti. Nyt tulee loistava paikka ja Patrik Laine lakaisee 9 ottelun maalittoman putken poikki tähän Helsingin iltaan. Hän saa täydellisen poikki. Katsotaan, kyllä tulee. Sieltä tulee ja siihen tulee 2-1 maali myös Tapparalle. Ei sitä monta kertaa tätä kaveria tarvitsekaan parjata, kun sieltä häkki heiluu. Nimittäin 2-1. Linen syöttö, siinä on Dagosta päästä väliin, mutta ei päässyt. Nyt tulee Patrik Laine, hakee Kuuselaa ja siinä on ottelun 3. maali. Se oli kaunis maali. Heija. Patrik Laine ottaa rystyltä sitten vielä mukaan. Kelasti napakka syöttö ja nyt tulee Tappara. Mitä tapahtuu? Tuosta siitä tulee ottelun avausmaali. Patrik Laine saa kyllä
aivan namusyötön. Ei valmista tule viivaan. Aalto laukoo ja tyhjä maali on edessä. Ja tästä ei Patrik Laine erehdy, vaan iskee lukemiksi 2-0. Hurjaa on meno, alle 10 pelat. Lajunen jakaa laitaan Patrik Laineelle. Mielenkiintoinen on kyllä tämä ykköskolmikko, joka iskee heti sieltä pelin avausmaalin. Jani Lajunen laukoo Tapparan 1-0 johtoon, kun vain 14 sekuntia on peliä pelattu. Patrik Laine pidettyä ja syöttää Aallolle. Takaisin Laineelle ja sitten ohjaus. Ja kiekko on maalissa. Jani Lajunen tekee jo illan toisen maalinsa. Hän onnistuu ohjaamaan tuon Laineen lauka. Battle for the corner. Aho reaching it for Puljujärvi. Now played back. Laine dribbles one by Wedgwood, and the Finns are on the board with 11 seconds to go in the period. Gordon, we talked about the face-off. Levy deflected wide. Aho back with it to Juolevi. Feeds it across. There's Laine and a shot score. 5-on-3 goal, and Finland's back on top, 6-5. The Finns will still have a minute and 20. They're going to need something from them. And here they come. Puljujärvi for Aho. Drops for Laine. In shoots. There they are. Now it's tied. Wow, did this place explode, didn't it? Kuusela hyvin Laineelle vauhtia ja nyt tulee Laine vauhdilla laidalta. Rajanimi torjuu Karjalainen! Ja se on siinä tämä ilta. Jere Karjalainen, tämän kauden Tappara komeettoja. Räjäyttää Hakametsän ja Laine vetää valelaukauksen. Edelleen Patrik Laine kiekossa maalin eteen ja aivan loistavalla ohjauksella Jere Karjalainen tuo Tapparan tähän otteluun mukaan. Ylivoimamaali 6. Vaikka hän pääsi vasta lokakuun lopussa ylivoimaketjuihin mukaan. Patrik Laine ja peli 1-0 Tapparalle. Jere Karjalainen maalin syöttäjä. Vähän pompulla tulee, mutta tulee yhtä kaikki. Tappara onnistuu ensimmäisessä erikoistilanteessa Lahdessa. Eli nyt tulee Ilomäen paikka. Laine pienestä kulmasta ja Toivonen mössii kiekon sisään. Maalilla Ilomäki, vieläkö tulee Lainelle yksi paikka, Kuusela 3 nyökkääjän neppomaali! Patrik Laine hattutemppu ja Tappara vie jatkoajalla pelin niminsä. Loistava yhteispeli pistepörssi päälle. Kristian Kuusela, Lajunen maalin edustalla, poikittain Laineelle ja verkko laulaa! Verkko laulaa, kun kuvio toimii ja Tappara iskee ylivoimalla 4-2. Syvään Aalto, Laine, Karjalainen, Dixon Manelissa, Kuusela toisella puolella, Laine ja sitä ai, mikä syöttö! Ja maalin edestä Karjalainen tasoittaa pelin. Patrik Laine syöttäjänä. Se reagoimaan irtokiekkoon. Jonkin verran kyllä on pudotellut. Hussakin ja Plastino on melkoinen pommi, minkä siitä Kanadan italialainen päräyttää ja Tappara johtaa 2-1. Kiekkoa lentämään alueelta ulos, IFK kääntää välittömästi ja sitten lähtee Patrik Laine. Mitä tekee Laine? Ja 3-1! Ei anna Ville Hussolle tämä supernuorukainen mitään mahdollisuuksia. Ja siellä sitten vähän tuoreempaakin Tapparapaitaa jo fanikatsomossa saa tuulettaa. Patrik Laine 3-1. En enää tiedä mitään tosta maalia. Enää puuttuu sirkusmusiikki taustalta. Sitten Lainaa Patrik Laine. Jalkakikkaa tulee siitä ensimmäisen kerran. Laine. Nyt on pitkä pyöritys porta-alueella. Patrik Laine kiekossa tulee laukoo ja laukoo sen ratkaisun.
Ensin Järvinen pitää puoli tuntia kiekoa. Sen jälkeen vetovastuun ottaa Patrik Laine. Pyörittelee aikansa ja laukoo sen kuuluisan rannelaukauksen sinne matalana tolpan juureen. Ja Tappara voittaa 3-2. Tappara lähtee nyt kuvioita rakentamaan. Lajunen menee maskimieheksi ja sitten pelataan Laineelle paikka ja se on maali! Kuusela loistava poikkisyöttö löytää Laineen lavan ja tämän nuoren maailmanmestarin One-Timer vie Tapparan johtoon. Kuusela, levitys toiselle puolelle Laineelle. Laine ottaa haltuun, Plastino. Nyt siellä on sitten Koivisto ilman mailaa ja Patrik Laine! Patrik Laineen kanuuna tärähtää ja Tappara jo. Ja nyt on sitten Patrik Laine yksin läpi. Patrik Laine vasta Rajansa Polska! Ja peli yhteen. Olipa Nick Plastinolta maailmanluokan avaus ja Patrik Laine tekee uransa ensimmäisen pudotuspelin Tapparalle kiekko. Kuusela, Plastino, tyhjät pois ja sitten laukaa Patrik Laine ja Hakametsä räjähtää. Patrik Laine ja illan toinen maali. Ylivoimalla menee Tappara 4-3. Lajunen palauttaa Kuuselalle, poikittain Laineelle, nyt ovat Kuusela ja Laine toisinpäin! Ja Patrik Laine, katsokaa tuota tuuletusta! Laine näyttää, että nyt lähti lanteella namiskuukkelia. 3-1, Patrik Laine. En tiedä, oliko tää niinku harkittu homma, että vaihdetaan kerran toisinpäin vai oliko tää otuksen jälkeen vaan, että paikat meni tollain. Puolella kun Tappara pelaa 5 hyökkääjällä ylivoimaa ja Patrik Laine räjäyttää tämän hallin. 1-2 kavennus ja Life is Life pamahtaa ensimmäisen kerran soimaan tässä illassa. Joo, ja halli räjähtää, yleisö lähtee tähän mukaan. Tapparalle niin mielettömän tärkeä. Lajunen aloituksessa vastakkain ja sen aloitusvoiton Lajunen nappaa. Laine laukoo! Ja voi elämän kevät, mikä laukaus sieltä lähtee! Patrik Laine toinen maali! Enää 4,5 sekuntia jäljellä ja on se melkoinen velmu. 17-vuotias Patrik Laine, jonka idoli on Alexander Ovechkin. Ja ei se paljoa jää tuo laukaus. 4 Kärpilä, se on hieman parempi, reilut 25. Ja Laine ampuu kiekkoon maalin. On se hurja tykki kerrassa. Tappara siirtyy ensimmäisessä erikoistilanteessa johtoon. Ja se on Laineelle jo 4. maali tähän aikaan edelleenkin. Käyttöpäädyssä uudestaan Laine. Laine ampuu maalin! Viimeisellä pelin minuutilla Tappara tulee tasoihin ja Laine viettää jälleen 2 maalin iltaa. Ja siinä vähän laukaus. Sekuntia, enää yksi vetopaikka on tarjolla. Nyt tulee kiekon riisto. Patrik Laine pääsee pulkaisemaan! Ja Laine täräyttää! 1-0 Tapparalle. Kiekon riisto keskialueelta. Ja Laine painaa tavaramerkkinsä ilmoille. Tappara johtaa. Tämä Generalsille, mutta Karhunen ottaa nyt tärkeät torjunnat. Uhkuu itsevarmuutta. Laine vetää vähän jalkakikkaa niin kuin Jorma Sevuun aikoinaan. Edelleen Laine kiekossa. Laine nyt on liuku päällä, Patrik Laineella laukaus tulee, Husso selvittää. Huikee kaveri. Hyvin teki Krisse kyllä tilaa Laine, pääsi vauhdin ottaa tuolla hyökkäyskulmasta ja meni Pajatsolla. Taipalus, nyt viivan tuntumassa haparoi, Laine pääsee jälleen riistämään. Tällä kertaa kuitenkin siihen Salmi tulee Kuusela ja Husson patjan. Laine, siitä kiekko maalin eteen, pomppuja tulee ja Jani Lajunen painaa numerot 2-0. Karrat putoaa siihen, Lajunen haistaa ja nyt maistuu Tappara leirissä jälleen. Plastino levittää nopeasti, siitä Patrik Laine kääntää Kuusela ja 3-0. Olipa hieno syöttö ja kovaan syöttöön pystyy Kuusela. Fors Luttiselle, sitten pääsee Kristian Kuusela katkaisemaan. Hyvä kiekon riisto, peli siellä Laine ja numerot tasan 1-1. Patrik Laine ja pudotuspeli kevään 10. maali on uunissa. Meinasin tästä huutaa Greenforce, että ota nyt syöttö ainakin pois sitten, mutta ei. Tuli niin nopeita kääntö toi tilanne, että joutui Luttinen vähän pakin paikalle siinä kun auto lähti nousee ja